Tervepä terve. Katsellaanpa sitten Admaticillä vähän piirtämistä ja mennään ekaksi tänne meidän Teams-työtilaan ja haetaan täältä ensiksi oikea tiimi, eli tämä Talotekniikka 2527 tiimi ja painetaan tuosta tiedosto ja sen jälkeen luokan materiaali ja sitten meillä on tämän Pietalon LVI-suunnittelu ja otetaan täältä nämä pohjakuvat DRV ja voidaan kokeilla ottaa vaikka tuosta tuo Eskelinen DRV ja painetaan tuossa, että lataa. Sen jälkeen tallennetaan tuo verkkokansio nimellä. Se on nyt siellä meillä verkkokansiossa tallella ja otetaan sitten Cadmatic 25H1 Hevakki ohjelma auki. Kun lähdetään luomaan tätä kuvaa, niin syytä on valita tuo Hevak Premium-laajennus. Ja sen jälkeen painetaan tuossa, että luo uusi kuva. On syytä huomioida, että kun tehdään tämä aloitusvalikkotyö, niin painetaan tuossa, että tehdään tuo tasokuva. Varmistetaan se, että minne se kuva tallentuu, eli sinne meidän verkkokansioon. Sitten sen jälkeen nimetään tuo vaikka esimerkiksi päivämäärän mukaan. Sen jälkeen on tärkeää tehdä toteamaan, että mittakaava on 1:50. Sitten painetaan täppä tuohon arkkitehtikuvan haku ja sitten otetaan tuosta samasta kansiosta, minne me äsken tallennettiin tuo pohjakuva, niin otetaan se sieltä, josta se noutaa sen arkkitehtikuvan ja sitten tärkeää laittaa tuohon tuo kohdistuspiste, eli se kohdistaa sen tuohon kuvaan ja painetaan OK. Meillä muodostuu tämä kuva ja otetaan tuonne vasempaan alanurkkaan, otetaan tuo kohdistuspiste ja painetaan kyllä. Tämä kohdistaa nyt tämä kuvan tuo. Sen jälkeen otetaan täältä työkalut välille ja tarkastellaan vähän tätä. Täällä on nämä pakotukset, snapit ja seulat, mitä pystytään käyttämään. Tämä Hevak-valikko on se, mistä pystyy tekemään nämä Hevak-muutokset. Ja sitten nyt kun lähdetään piirtämään tätä, niin otetaan tuo vesi- ja viemärit välilehti ja lähdetään sitten merkkailemaan noita nousuja tänne meidän kuvaan. Ja tuosta kun me painetaan nousu, tässä on huomioitavaa se, että tässä jonkun aikaa menee, kun tämä lataa tämän valikon. Ja sen jälkeen, jos me lähdetään piirtämään nyt tässä vesijohtonousuja aluksi, valitaan tällä kertaa Pexep Sani 15 putkikooksi. Sen jälkeen yläkorko 0, alakorko -200 ja lähdetään merkkailemaan noita nousuja. Ja nyt kun meillä on täällä tämä WC-pönttö, niin me merkataan tuohon ensimmäinen kylmävesinousu, tuohon käsienpesualtaalle toinen. Sen jälkeen merkataan tuonne vessanpöntölle nousu, tuolle altaalle, keittiön putkille,
suihkulle. Nyt on huomioitavaa se, että kun me ollaan piirtämässä tuota suihkua, niin tämä alakorko on -200, niin nostetaan tuo sitten vähän ylemmäs, eli sinne suihkuasennuskorkeuteen, eli 1100. No, suihkun asennuskorkeus, pannaan tuo kylmävesi nousu sinne seinän sisälle. Sen jälkeen tuosta vaihdetaan lämmin vesi, pannaan suihkun putki sinne, noin. Korjataan sitten tuo yläkorko, laitetaan se siihen nollaan. Ja laitetaan tuonne altaalle tuo lämmin vesinousu. Sen jälkeen keittiön altaalle lämmin vesinousu. Tänne toiseen vessaan laitetaan. Ja siinä meillä nyt on vesijohtonousut paikoillaan. Sen jälkeen otetaan tuo vesi- ja viemärin välille, otetaan jakotukki. Ja tällä kertaa pistetään nyt vaikka esimerkiksi 7 kylmää vettä, 7 lämmintä vettä. Jakotukkikaappi piirretään sinne myös. Sanipeksiä. Nyt vaihdetaanpa tuo nyt materiaali, pekseppisani ja koko 15. Ja kuparilla 2/8 kytkentä. Ja sitten kokeillaan paiskata tuo jakotukki nyt vaikka esimerkiksi tuonne lämmönvesivaraajan alle. Tuohon. Sitten kun meillä on tuo jakotukkikaappi piirretty tuohon, niin otetaan täältä sitten vesi- ja viemärin välilehdestä ja painetaan putki. Ja nyt me piirretään putkea 200, -200 korossa taipusalla putkella pekseppisania ja otetaan kylmällä vielä tuo piirtäminen. Ja piirretään tämä keittiön allasputken kytkentä tuonne kylmällä vedellä. Noin. Hiiren oikealla saadaan valittua tuo edellinen komento päälle, ja kun meillä on pikkusen noita pakotuksia päällä, niin tämä piirtäminen on ihan verrattain helppoa, kun voidaan vähän tällainen niin mutkitella. Sen jälkeen kokeillaan piirtää tuo lämmin vesi tuosta. Noin. Tuolla tavalla. Ja sitten otetaan vielä täältä tuo kylmä vesi. Piirretään se tuohon jakotukkiin ja sitten vielä tuo altaan putki tuonne ja sitten tämä pesualtaan lämmin vesi vielä. Jakotukkiliito. Nyt meillä on siinä piirretty tämän osaston vesijohot tuolla jakotukille. Ja semmoisena huomionarvoisena seikkana, niin sitten kun me painetaan tuosta esimerkiksi näin, että tuo tämä esittää meille nyt tämän putken niin 2D-muodossa, niin me huomataan, että nyt meillä on viivatyypikki sitten oikein, eli kun se on piirtänyt 2 katkoviivalla, niin silloinhan se on niin lattian alla. Voidaan esittää tämä kuva niin joko 3D tai sitten tämmöisenä perinteisenä 2D-kuvana.
saadaan nuo viivatyypit tuosta esille. Sitten jos me halutaan kuvata tämän putken vaikka kokoa, niin tuosta voidaan laittaa, kun klikataan putkeen tämmöinen HEVAC-viite, niin tämä osoittaa sitten tuon putkikoon tuolla tavalla. Näin.